Tämä tuntuu oudolta. Bunny Boo, mistä sä otit sen? Jääkaapista. Se on mun kuokkamaaleni. Ups! Hyi, ältyy! Ja käy! Hei, mä olen Chloe, mutta sanokaa vaan... Mitä jos otettais uudestaan? Sammuttaa sen nyt. Missä me ollaan? Mä taidan tietää missä. No. Me ollaan... Vainotulla Jalavalla! Mikä se oikein on? Legenda kertoo, että vanha mies Conroy käveli täällä öisin ja istuskeli juuri tämän puun alla. Ja kun aurinko laskee, sen voi vieläkin nähdä istumassa täällä. No, sehän on hyvä juttu, eikö? Joo, se voisit varmaan antaa meille kyydin. En oikein usko. Miten niin? Siksi, että se vanha mies Conroy kuoli 100 vuotta sitten! Mikä toi on?